Nyt on harvinainen meininki, että olette tullut nyt varta vasten tänne Tampereelle tätä haastattelua. Voi se niin sanoa, juu. Ollaanko nyt tällä hetkellä enemmän masiksen puolella vai naurattaa tuolla pikkasen? Kyllä me ollaan ehdottomasti enemmän masiksen puolella. Me ollaan vaan hyvin peittelemään. Se on tärkeä osa tätä rock'n'rollia, semmonen fake it till you make it. No, niin. Mutta ehkä se fake it pitäisi tehdä lavalla. Nyt me ei päästä edes lavalla. Joo, teillä oli tarkoitus olla tuossa YO-talolla soittamassa Reglesien kanssa ja jotain kävi. Jek. Mutta te voitte täydentää, jos te osaatte muotoilta paremmin. Mut mun mielestä siinä kävi sillain, että ne piti aloittaa about 12. Ja sit oli ilmeisesti joku informaatio mennyt vähän ristiin tai jotain. Ja Regles tuli ja sanoi, että haluttaa 12. Heillä on sanottu näin, eteen ei siinä mitään. Sit vaan, eikä, että siinä sit ne aloittaa 12. Oli me mahdollisuus kyllä soittaa sen jälkeen vielä, mut aikamoinen fiasko se olisi varmaan ollut siltä. Että ne joutuis sit unloadakamat siitä. Joo. Että lopuolesta on tiedetty, että me tullaan, mut siis sit taas Regles sitten ei tiennyt missään kohtaa, että me ollaan tulossa. Että tota, niin. Ois se ihan kiva tietää tietty, että tavallaan ketä tästä, kenen vika tää nyt on. Mutta eipä se nyt mitään silti auta, et niin, tilanteessa on mitään syytellä ketään. Niin. Mutta teillä on kuitenkin, tässä takatilassa on kaljaa ja mutta yhdessä liikenteessä, eikö tämmönen kasvata vaan semmoista? No siis, niinku, jos me nyt oltais neljästään pelkästään liikkeelle, niin ei se sit haittaisi oikeastaan niin paljon läheskään. Mutta nyt tässä oli se juttu, että me oli kuski tässä nyt sitä keikkaa varten. Ja tota, mikä varmasti myös vähän voi kalja maistuisi siellä. Ja tota, sit kato, meillä on tuolla Porissa tulossa Friendei, aika iso kasa. Tulee kattoa. Nyt on ikävä, että laittaa vielä jo matkalla, ei pääske vetämään, mutta ne kyllä tulee silti, niin eiköhän me tästä hyvä niin. Saada aikaa. Pori tänään ottaa niinku Tampereen Seikin Oumen. Kyllä. Ei sitä tiedä, miltä lavalta te vielä itse löydät. Te olette kohta tuolla Ilonassa vetämässä. Karaoke lavaa tultavasti. Oletko sitä aikaisemmin käynyt niin sanotulla paremmalla sukseilla täällä Tampereella? Ollaan. Itseasiassa melkein kaikki meidän keikat voisi sanoa, että parempi suksia. Ala Pispalakin oli parempi suksia. Teillä on kuitenkin historiaa Tampereen kanssa. Ja te olette kuitenkin aika pitkän linjan bändi, mutta kerennyt olemaan useamman vuoden ja seikkailemaan ylös alas tätä maata. 2010 tällä kokoonpanolla ollaan siitä asti vedetty. Sitten siitä muodostui sitten niinku oikea kokoonpano. Tampereen me ollaan oltu kaksi kertaa, eikö vaan? Kolme. Tai siis sä et ollut messissä silloin yhdessä. Niin juu, mä olin vaihdossa silloin vähän aikaa. Niin. Tää kehitys vaihdettiin. Heitettiin ylä femmasta niinku vaihtoehtoja. Vaihdetaan muusikko laitahiakkaan. Se oli semmoista mystistä aikaa se. Niin, missä te olette käynyt Tampereella soittaa? Siis me ollaan oltu Pispalassa lähiöbaarissa ala Pispalalla. No. Siellä oli jakkari keikka, koska sinne ei menty ihan rymistelee. Eipä siellä ketään paljon kiinnostunut meidän soittaa, mutta siellä oli kyllä ihan se oli jäähovit, missä sä puhun nyt. Ah, sori, mä puhuin eri paikasta. No hei, lähibaari. Ihan sama, mihinkä kaupunkiin sä meet. Niin lähibaari, niin niissä on vivadeeroja, mutta niissä on kaikissa niinku se sama tyyppi ainakin siinä tiskillä kertomassa ne samat jutut. Mutta siis ainoa semmoinen kunnokeikka periaatteessa Tampereen, se on ollut Jack the Rooster. Joo, eikä siellä ketään ollut meitä kattoo. Oli siellä niin. Oli siellä nyt porukkaa, niin ei se nyt paljon ollut, mutta oli siellä ihan ok. Se oli arkipäivä. Se torstai. No. Se on vähän semmos niinku duunari underground meininkiä, että te vaan niinku käytte soittamassa sen soittamisen takia ja teillä tulee fanit tulee teidän perässä. Joo, kyllä siinä niinku takkiin tulee enemmän kuin niinku mitään niinku vaan niinku rutkastikin. Mutta siis aika luuliset rikastus tällä hetkellä. No ei enää kuvitteli. Niin pienen kuvitteli, joka silloin 10 vuotta. Että kyllähän se niinku sitä me ollaan monessa haastatteluissa sanottu just, että ennen vanhaa se oli sillä lailla, että sillä pystyi menestyä ja teki niitä keikkoja vaan. Mm. Ja sitten joku nappasi jostain ja teki susta tähden. Et ei se nykyään sillä mene enää. Et en mä tiedä, jollei sitä keikkaa on hyvin promottu, eli jollei ole varmaa, että siellä on jengi kattoa, niin sit yleensä niistä ei ole mitään hyötyä. No. Lähettekö te kuitenkin mielellänne sillä lailla, että no, et lähdetään nyt, koska se kierrämin on vielä niin kiva, että semmoinen soittaminen ja yhdessä on. No iltapäivällä oli hyvä lähteä tänne, mutta nyt vituttaa. Aamulla vituttaa. Aamulla vituttaa varmaan kaikki muuta. Siis, kyllä me lähdetään, jos saadaan niinku, jos bensakulut niinku kattoo ja safkat. Ja... Niin ja siis se riippuu keikasta, että jos sä teekö semmoinen just niinku lämpäyskeikka, että just et eihän me ois saatu vittu senttiinkään siitä, että me oltiin lämpää Sixan kanssa siinä Lahdessa, mihin oli vittu 300 kilsaa. Siis sit se riippuu, että jos me lähdetään niin pikku pubi tyyliin vetämään, niin kyllä sit siitä on pakko saa mun, että sit, niin jos sulla on lämpää isompaa nimeä, niin kyllä se sit on vähän siistimpää niin vetääkin teidän filmatteeksi. Niin, niin siis promo-arvo kattaa. Niin että se on niinku just näin, mutta kyllä me niinku ilmaskeikkoja meidän on niinku ollaan tehty. Et joku hyöty siinä aina on niinku oltava. Niin, juu. Niin ja tietysti me
totta kai me niinku rakastaa niinku soittaa tehtävää, mitä me tehdään, ei meiltä muuta tehtäisiin, eikä se raha ole tietenkään se ykkösjuttu. Mutta se, kun me tiedostetaan se, että jos mennään tekemään ilmaskeikkaa eikä siitä saa mitään, niin me vaan tuhlataan meidän aikaa. Vaikka se olisi kuin hauska soittaa. Mm. Että se hyöty tulee sitten monesti mahdollisesti sitten jostain näkyvyys. Siellä oli jengi. Jälkikäteen näyttää ainakin syvältä CV:stä. Niin, sepä just. Mä niin, rock and roll CV:stä. Mut eikö tääkin jää teille niinku sillä lailla teknisesti? Niin, se on lämmätti. Ja siis näkee myös teknisesti CV:stä, ollaan oltu englanniksi kiertoajan. Juu, joo, niin. Koska sitä olette englanniksi kiertoajan? Kesä. Nyt just kesä. Ja sit me oltiin sitä ennenpäin, me oltiin Latviassa, sit viime vuonna me oltiin Ruotsi, Latvia, Viro. Joo, kyllä me ollaan niinku tämmöistä international keikkailuakin tehtiin, ja ne on ollut kyllä tosi kivoja reissuja aina. Millaisia keikkoja te siihen Englannista ei tullut? Tosi moni suomalainen bändi jotenkin skippaa sen Briteissä käymisen. No siis... En ihmettää kyllä sit yhtään, etenkin jos siellä on tommoset promoottorit, kun meilläkin on. Juu. Ei siis paikkoja äärettömän paskat kamat ja ketään, kattois kun ketään edes tiedä. Niin, että se just se promootio oli kyllä tosi surkeeta. Mut siis sekin se on vissiin fakta, että Englannista löytyy paskoja kamoja ainoastaan. Niin joo, siis se mä oon kuullut aikaisemmin ja luullut, että se on vaan joku niin klisee, että Englannissa on paskat pahvistajat, paskat PA. Se oikeesti on. Jos kaikki paikalle sanoi sitä, että niin kannattaa varautua. Että meillä oli kyllä semmonen raideri, niin kuin, että piti olla backline valmiin siellä. Tietenkin, että ei mennyt kaikki sitten roudattu sinne. Mikä oli virhe? Siis meidän bändissä on yksi kitaristi, mutta siis se, kenen kanssa me kierrettiin, niillä oli kaksi kitaristia. Niin sit sieltä ei niinku monessa paikkaa löytynyt toista kitaravahvistinta. Niin sit joutuu vähän niinku... Eli... Suomessa tottunut kuitenkin sieltä on Marsut ja Kaapit ja PA ja monitoroi, niin siellä ei ole mitään monitoroita. Hyvä, jos joku PA ja vahvistimet, mutta 10-15 latin. Eli oikeesti ei kannata ryhtyä niinku soittajaksi, vaan kannattaa lähteä niinku backline vuokraajaksi Britteihin. Kyllä. Niin, tai... pelkästään suomalaisbändejä. Kannattaa... Mut jos rahaa haluaa, niin ehdottomasti kannattaa niinku rock-hommiin ryhtyä. Kiva, että pojat harrastaa. Se on hyvä, että pojat harrastaa. Hieno homma. Mitäs te teette niinku siviilissä sitten? Röypätään. Se on ammateista jaloin. Niin, on tosi kaikennäköistä niinku sutinaa. Ja kirkka. Niin. Mut ei mikään mene niinku tän yli. Että tää on kyllä se niinku mitä aina on halunnut tehdä ja nyt ollaan tehty, mikä on ollut vitu siistiä. Niin, ei sitä kyllä siis niinku, niin. Et en mä niinku, jos mä saisin päättää mitä mä tekisin, niin se olisi tää. Niinku ihan hands down. On tosi kaikennäköistä muut meikäläisellä ja mä tiedän, onks teillä. Niin, no, siis mä tein. No sullakin on monta bändiä ja niinku saa mukaan niissä. Ja kyllä niin kaikennäköistä jätkiä, mutta tää on niinku se ykkösjuttu aina ollut. Kyllä siis sitten on ainakin silleen, että koittaa saa töitä, että saisi vittu edes niinku jotain niinku normaalia elämää, mutta siis... Ai et oo saanut töitä, eikö mitä vittu, millä sanoo? Oot hakannut töitä, mutta et saa. Me vittu töitä. Mutta niin. Mutta siis, kyllä se niinku siis, kyllä se niinku, just niinku tämmöisessä hommassa haluaisi niinku eniten tehdä niinku just niitä töitä. No. Vuoden 2016 tulee kohta ja onko tarkoitus tehdä jotain jossain vaiheessa? Silloin tulee uusi levy pihalla. Joo, niin mikä sen aikataulu on tällä hetkellä? Siis on, pyritään alkuvuoteen. Me ollaan tällä hetkellä nauhoitettu vittu varmaan joku 1,5 vuotta meidän kakkoslevyyn. Mikä on kyllä niinku... Eikä mitenkään, että sitä olisi hiottu 1,5 vuotta vaan. Niin, se on. Niinku helvetin hitaasti käyttäen. Juu. Onko se enemmän semmonen, että ei ole ollut mikään kiire? Ei, siis se ei ole meistä kiinni, se on meidän nauhoittajasta. Mehän oltais saatu sen niinku varmaan vittu kuukaudessa valmiiksi. No ehkä ei ihan, mutta niin, siis... Niin, ei sit halua vieläkään semmonen kiire, että me ollaan saatu mitään äänittäjää vaihtamaan tai mitään. Niin. Niinku lähtökohtaisesti ihan laiska bändi. Tulee niinku... Nyt teillä on suunnilleen joku visio vuoden alkuun. Joo, siis helmi... Helmi maaliskuun. Eli joulukuun. Niin, en tiedä, mutta... Siinä on ainakin toistaiseksi täällä. Jep, me kyllä saadaan niin nyt äänitykset on ihan aika finaalisesti. Niin, me puuttuu 3 biisiä periaatteessa laulut. Niitä laulut ja soolokitara, niin. Eikä niistä mene niin kauan. Joo, kuinka pitkä platta on ulos? 10. 12. 10. Mikä pitkä? Eks mä oon puhunut teille? Eks me ei mene 10 biisiä? Joo, on kaksi soolaraita. Se on se Guns N' Roses My World, että mitä vittu tää on? Kyllä mä oon liittänyt itse sinne, niin tehnyt itse vähän. Ei, mutta toi, eks me nyt soolaraita? Eikö mä oon soutan 13 biisiä? 11. Mä niin lisää koko ajan 2 siihen, joten... Okei. 10 sit vissiin.
45 minsaa tunti. Varmaan se on aika semmoinen niinku. Siis se on, ja se on tosi kiva paketti. Mä siis ne biisit mitä siihen tulee. Tosi erilaisia kaikki. Siinä oli pari semmoista ehkä, mikä oli vähän sellainen kysymysmerkki, kun me alettiin tekemään niitä. Me alettiin tekemään niitä just niinku studiostyyliin vasta. Niitä ei, kyllä ne oli valmiina, mutta sitten niinku... Antti radikaalisesti muuttaa studiin. Niin, että sitten kun me tajuttiin, että tämä ei välttämättä mikään ehkä paras ratkaisu sittenkään, niin sitten me alettiin niinku sitä vähän muuttelemaan. Se oli vähän... Tuommoista jutut on ehkä vienyt osa siitä ajasta just. No. Mut siellä, tämä... ne kaikki on tosi erilaisia. Ne on, toimii kyllä. Kaikki... Niistä tulee tosi kysyt hyvä lähtö. No, tää on niinku siis vitosta paremmin kuin se eka levy. Joo, ja sitä monesti sitä arvosteli tosi paljon, niin, tai se sai niinku eri jengiä arvosteli sitä ympäri maailmaa, niin, sitä meidän eka levyä. Ja jotkut sai hyvää, jotkut dikkasi, jotkut ei. Mut siellä niinku palaute oli just aika pitkälti se negatiivisin juttu, että ei ollut tuotettu oikeastaan yhtään, mikä oli ihan totta. Me haluttiin sitä muuttaa nyt tähän tokaan levyyn, että ollaan hiottu paljon enemmän ja koitettu niinku viilat sitä sillä, että kun me haluttais kansainväliseksi bändiksi. Ja kyllä se sitten pitää myös kuulostaa kansainväliseltä, jos siihen haluaa. Aivan. Tuleeko se, että joku sinkku sitten siihen alle vai on? Meiltä on yksi sinkku periaatteessa tullut jo. Joo, se tuli kesällä, se nimi Riding on the Storm, löytyy YouTubesta. YouTubesta, Spotifysta. Mutta sieltä tulee sitten toinen sinkku sit. Se tulee sinkku. Kyllä ennen levyjulkaisua. Se on se, toinen sinkku on niinku ollut valmiin biisinä jo kauan aikaa. Et sit, me haluttiin julkaista vaan sillä, että siinä on musavideo samaa, kun se julkaistaan. Mutta heti kun me saadaan kuvattua ne systeemit ja tehtyä se video loppuun, niin se sitten tulee. Et no. Kyllä siinä on taas varmaan, että sitä on lupailtu, Vince on lupailtu keikoista, aina kun me ollaan vedetty keikkaa, niin helmikuussa ja maaliskuussa ja vitu huhtikuussa asti ja muuten. Kyllä se on sitten tossa niinku... Siihen nyt kovasti tähdätään. Joo, voit silti laittaa me mielellä positiivisella. Joo joo, hei! Mulla on aika negatiivisesti. Otetaan tähän loppuun vaikka kaikki tota, käydään lopuksi tähän vaikka. Me ollaan maailman paras rockbändi. Niin, otetaan no, jokaiselta siis, tämmöistä positiivista. Tätä mieltä me kaikki ollaan. Sitä mä aina sanon, että me ollaan maailman paras rockbändi. Siis siihen me uskotaan kaikki ja niin meillä on kyllä mun mielestä rohkeet siihen. Mut sit ehkä haluttaisiin vittu se tilaisuus näyttää. Tai jos on voinut olla se. Niin. Ei me oikeastaan muut tarvit, kun vittu mahdollisuus päästä lavalle ja näyttää jengiä, kuin vitu hyvin me ollaan. Siis eikä mitenkään niinku sillä ylimielisesti, vaan sillä niin. Mun mielestä me ollaan hyviä. Siis... Fucking asshole! Ei, mutta siis toi oikeastaan oli se yksi tilaisuus, se niinku aika suuri niinku, tilaisuus periaatteessa, niinku, mitä haluttiin ja mitä kaikkea. Mistä mulla on mulle? Mut siis se mikä mun mielestä on niinku hienoa, mun mielestä on niinku vuosittaista jatkuvasti menty eteenpäin niinku jokaisella osa-alueen bändillä sekä henkilökohtaisen soittajan että niinku biisitekemisessä ja live-meiningeissä ja niinku ihan kaikessa niinku jatkuvasti on niinku parannut. En mä tiedä. Mut siis niinku... Kotmalla on niin vitu hyvin, ettei mitään järkeä enää. Niin. Niin, joka vuosi vaan kehitetään Kotmalla on vitu. Jeesus. Mutta taas. Ei moni enää pysty tähän tämmöseen nykyaikaan. Mut ei kyllä. Täytyy olla niin kovia, ettei tarvii edes keikkoja soittaa, kun miksat tulee jo silti. Mm, joo. Niin. Tulkaa vaan käymään näyttämässä naamaa. Joo, joo. Joo, kulkee. Millais sinun muoto on sillä jotenkin, mikä ei kuulosti ihan täysin kusipäällä kommentilta? Niinku, no ainakin niinku, vertaan vaikka 3 vuotta takaisin, niin ei me kyllä todellakaan oltu niin hyviä kuin me ollaan nyt. No, niin. Mä oon kerran kuullut yhdessä haastattelussa eri laji, mutta tota, jäbä sanoi, että kyllä mä oon 1000% parempi kuin mitä mä olin ennen. Mut se on ehkä summa. Se olisi ollut vaan viisen näytellä. Jos sä sanot, että mä oon 500% kovempi, niin eikö se ole aina? Se on semmonen aika vähän totuus. Joo. Hei, mä luulen, että tänään rymytään vähän Tampereella, eikö näin? Ja, kyllä tässä kun niin on haastattelun loppu, niin korkki aukeaa. No se aukeaa tota... Eikö? Korkit on auennut jo, mutta... Haastattelu loppuu, otetaan vielä kiitos hei kauheesti. No hei, kippis! Let's make the best friends! Yes.